vittu saatana? Jack, se on Mr. Saticoy. Aa, Mr. Saticoy, mitä äijä? Mä luulen, että sä oot kuollu. No ne oli sun peitetarinaa ja huut. Mä oon ollut salasissa tehtävissä. Ja missä tehtävissä? Salasissa. Mulla on muuten tiedossa jotain suurta. Hei, älä puhu enempää. Mä luulen, että linja ei ole turvallinen. Tavataan puolen tunnin päästä salaisessa kohtauspaikassa. Ja H-baarissa. Ei kun siellä toisessa. No. Puolen tunnin päästä. Ihan niin kuin vanhoina hyvinä aikoina. Okei. Okay. Jep. Saticoy! Saticoy! Voi perkele! Saticoy kuoli tämän CD:n takia. Se on pakko olla jotain helvetin tärkeitä. Taas ne vitun ninjat! Kuka helvetti niitä nyt komentaa? Mitäs tää tarkoittaa? Teidän pitää sulkea tää voimala heti! Tänne on hyökkäämässä ryhmä ninjoja ja ne aikoo pölliä plutoniumia! Tää vittua. Ammusmaaton päällä. Ei anna olla vaan. Jätä meidät kahden. Tästä voi tulla ihan hauskaa. Hauskaa? Hauska! Nyt ei oo aikaa jauhaa paskaa, saatana! Sun pitää ilmoittaa vartijoille tästä vaarasta! Plutonium on saatava turvaa ja reaktori suljettava ja heti! Just joo. Musta tehdään seuraava presidentti. Mut hei! Mä oon Jack! Miljoonan dollarin mysteerimies. Ja mulla on 100% varma tieto, että tänne on tulossa ryhmä mustia ninjoja ja ne aikoo ryöstää plutoniumia, että ne saa tehtyä ydinaseita. No, mysteerimies. Toi on kyllä typeritä, mitä mä oon koskaan kuullut. Ninjo ja mun voimalas. Vittu sä mua mihkää heitä, saatana. Nyt ne tulee! Joko sä uskot, pillunaama?
Saatana! Tää ei oo mahdollista! Pukki! Vai että murhatunturille? Siis sä haluut oikeesti mennä murhatunturille vai? Sinne ne plutoniumit vieti. Ei vittu, jätkä on ihan hullu. Siis sähän tiedät kuka siellä asuu. Se on ihan selvä itsemurha. Kyllä mä tiedän. Kunnon Jack. Ai. Tiedätkö mitä? Jos sä otat mut actioneihin mukaan, niin mä vien sieltä sinne ilmatteeksi. Ihan niin kuin ennen vanha. Ihan niin kuin ennen vanha. Yeah! Ei jätä se salkku. Me tarvitaan paljon viinaa, kun me lähdetään murhatunturille. Mutta siinä on $1,000,000. Hei, sä unohdat. Mä oon Jack. $1,000,000 mysteerimies. Ja tässä siitä hyvästä, että sä nauroit mulle. Ja, eiköhän mennä. Alkon kautta. Ihan niin kuin vanhoina hyvinä aikoina. We'll be right back.
Mä luulen, että ne plutoniumit on sisällä tuolla valvomossa. Asetan muoviräjähteet paikoille. Kato, kun mä asen sinne jo. Ihan niin kuin vanhoina hyvinä aikoina. Viritän ne pommit, niin lähdetään tappamaan. Kyllä. Ah!
Ei saatana! Nyt mä tiedän, mihin ne plutoniumit on kadonnut, perkele! Kaikki on ihan kunnossa. Mitä vittua, Jimmy? Niin kato, mä ohjelmoin nää romulajat uuteen uskoon. Ai niin kuin vanhoina hyvinä aikoina. Just niin. Niin. Tämä on viina. Es. Asia. Ha ha ha!